Moikka, tässä on Ville Piktuelta ja me ollaan ratkaistu teidän yrityksen kuvadokumentoinnin ongelmat. Käytännössä meillä on maailman helppokäyttöisin appi, mikä on vähän kuin puhelimen kamera, mutta kuvat arkistoituu kuvanottohetkestä automaattisesti. Niille tulee automaattisesti aikaleima, lokaatio, kuvanottaja, firman nimi sekä sen lisäksi paljon eri tietoa, mitä te niille kuville haluatte tallentaa. Mä näytän, miten tämä käytännössä toimii. Eli tosiaan, mikä ikinä se teidän toimiala on, niin tämä on täysin räätälöitävissä sen mukaan nämä avainsanat ja muut, että toimii usealle toimialalle, mutta äärimmäinen helppokäyttöisyys on se meidän juttu. Mä otan muutaman valokuvan tästä. Näihin voisi piirtää halutessani. Ja tämän jälkeen valitsen mun toimialaan liittyvät avainsanapolut. Nämä on täysin räätälöitävissä, että mitä ikinä sinne kuville halutaan tallentaa tietoja. Tosiaan siellä on jo lokaatio, aikaleima, kuvanottaja ja firma, mutta lisäksi mulla on nyt maanrakennuspolku, projektivalinta, kuvassa on jakokaappi, työnaikainen ja vapaa-valintaisen kommentin voin sanella. Sen lisäksi mä laitan tuommoisen punaisen pinnin kartalle ja noin 3 kuvaa, niin ne valuu tästä nyt suoraan arkiston työnjohdolle ja voi olla myös eri järjestelmissä. Jatkossa kun mä otan lisää kuvia, se on näin nopeata. Sieltä edelliset avainsanat. Ne on siellä. Nämä kuvat, ne on tosiaan nyt toimitettu. Ne ei löydy sun tai työntekijän omasta puhelimesta, vaan kaikki löytyy täältä webin puolelta. Kun mikä kuva vaan sitten tarvii löytää tulevaisuudessa, niin voimme löytää sen sekunneissa vuosiinkin takaa. Mä otan nyt vaikka työnaikaisia jakokaappikuvia. Sen lisäksi mä otan tietyn projektin, ettei tule koko Helsingistä. Ja sieltä löytyy aika lailla vuoden takaisia työnaikaisia jakokaappikuvia. Näitä on tosi helppo pistää täältä eteenpäin, jakaa, löytää tai jakaa näkymiä sitten tietyille henkilöille automaattisesti. Eli he pääsee suoraan näkemään ja teidän ei tarvitse erikseen tietyn projektin kuvia toimittaa. Integraatioilla nämä voi olla missä vaan muussa systeemissä myös saman tien kuvanottohetkestä. Varatkaa demo, niin näytetään mielellään tarkemmin, että mistä on kyse ja miten tämä voisi auttaa teitä ja automatisoimaan kaiken sen manuaalisen työn, mitä kuvien ottamiseen, etsimiseen, arkistoimiseen, lähettelemiseen ja muuhun tämmöiseen menee aivan turhaan. Kiitos.